Naiset ja herrat, tervetuloa mun viimeisen IFC-videon pariin, minkä jälkeen me jatketaan seuraavaan aiheeseen, ettei me ihan hakata kepillä tätä koko aihetta. Tänään mä haluan keskustella Niko Lindmanin kohtelusta sosiaalisessa mediassa. Mä tiedän. Mut ihan niinku totisen tosiaan, mä oletan, että suuri osa teistä on aikuisia ihmisiä tai lähellä ainakin sitä. Niin, mä haluaisin vaan tietää, että jos joku osaa vastaan, niin mikä saa teidät laittaa tappouhkauksia toiselle äijälle somessa sen jälkeen? Kun se saa pannua. Matsis. Onko se sen takia, että teillä meni betsit vituiksi vai mikä vittu siinä on? Onko teillä joku ihastus Lindmaniin ja teitä rupesi harmittaa, että te näette, ettei ihastus sai pannua vai mikä siinä on? Mut mä voin sanoa, että jokainen ihminen, ketä laittaa tappouhkauksia netissä, On räkis. ihan 110%. Räkis. Ja jos sä oot lähettänyt tappouhkauksia netissä tai uhkailu ihmisiä netissä, Sä oot räkis. niin kuin Jesus Christ oikeesti ihmiset. Mä muistan sen ajan joskus, kun ei ollut vielä somea, ei ollut puhelimia, kun sä sanoit jollekin tolleen päin naamaa, niin siinä oli erittäin iso chanssi, että Joko sä keräsit legoi maasta tai sit sulla oli nokka paskana. mä en niinku tosiaan osaa samaistua ihmisiin, ketkä lähettää tappouhkauksia netissä. Varsinkin ottaen huomioon, että tossa oli niinku maailman paskin jägä vaan yksinkertaisesti. Lindman teki huono aloitusvalinnan, se päätti aloittaa jalkapotkulla, kun kaverilla oli selkeä ennakkoluulo siihen, että se avaa sillä jalkapotkulla, koska se lyönti lähti niin hyvin siitä, että sitä on varmasti treenattu. Ja niinku on kuviteltu niin sanotusti sitä tilannetta, mitä se voisi lähteä, niin se on varmasti Lindmanin pelasi sen aivan täysin vastustajan pussiin. Ainakin siltä se näytti, koska se niinku lähti niin nopeasti se tsekkilyönti sieltä, että se oli sama sekunnin, kun Lindmanin jalka lähti, niin Tommi löi sen vastaan ja se napsahti tonne korvan taakse. Mulla on ihan sama kuka sä oot, niin jokainen teistä voi koittaa ottaa pommin tonne korvan taakse ja katsoa, että kuinka moni teistä oikeesti seisoo. Et jos sä seisot sellaisen pommin jälkeen, niin sit sun pitää varmaan lopettaa naisien kanssa tappelu.